Kasvisruoka on tullut pysyväksi osaksi koulujen ruokalistoja, mutta se ei välttämättä ole aina ollut se kaikkein suosituin kouluruoka. Moni on ollut myös sitä mieltä, ettei kasvisruoasta oikein lähde nälkä. Nyt Felix tuo lounasravintoloille ja kouluruokailuun uudet Smartmaat hirssipihvit ja hirssinugetit, jotka ovat terveellisiä ja maistuvia ja joista lähtee nälkä. Laitoimme tuotteet vaativan raadin testattavaksi, eli yläkoululaisten lautasille. Kyllä mä syön kasvisruokaa, kun sitä on koulussa. Mä en aina niin paljon tykkää kasvisruoasta, koska se sitten ei tule ihan täyteen aina ja sitten se ei vaan ole niin hyvää. Kasvisruokahan on ihan hyvä, mutta ei aina tule ihan maha täyteen. Ja musta on tosi tärkeää, että on kasvisruokaa tarjolla, koska on paljon kasvissyöjiä, jotta niitä ei tarvitse koulussa syödä sitten pelkkää näkkäriä. Ja sitten meille muillekin, jotka ei välttämättä ole kasvissyöjiä, niin oppii tuntea erilaisia ruokia. Felixin uusi Smartmaat on maistuvaa, ravitsevaa ja ympäristöystävällistä kasvisruokaa. Tuotteita on 3. Hirssipihvi Original, italialainen hirssipihvi ja intialainen hirssinugetti. Niissä on runsaasti proteiinia, terveellinen rasvakoostumus, eivätkä ne sisällä soijaa. Suolaa niissä on enimmillään prosentin verran. Ja tärkeimpänä, ne maistuvat hyvältä. Tää oli mun mielestä tosi hyvää ja yllättävän täyttävää. No mun mielestä oli tosi hyvää, että mä tykkäsin tästä tosi paljon. Toi normaali pihvi oli hyvää ja sitten se intialainen nugetti myös yllättävän hyvää. No musta oli yllättävän hyvää ja mun suosikki oli varmaan se intialainen.